Moikka! Mitäs teillä voidaan? Toivottavasti hyvin. Ja jos ei voida hirveän hyvin, jos ihmiset on vähän hukassa, motivaatio hukassa, suunta hukassa, niin se on asia, mille ehkä kannattaa tehdä jotain ja sille myös voidaan tehdä jotakin. Mä oon Strangin Niina, mä oon sertifioitu coach, työhyvinvoinnin asiantuntija. Mulla on takana myös pitkä ura markkinointiviestinnän parissa tiimien ja asiakkuuksien johtajana. Ja mä haluaisin tarjota sulle ratkaisua, joka ei vaadi isoja budjetteja, ei vaadi isoja resurssointeja talon sisällä, mutta jonka merkitys voi olla iso ja merkitys voi kantaa pitkälle. Teidän haasteet voi olla hyvin moninaisia. Voi olla, että siellä on tiimien sisäisiä haasteita, tiimien dynamiikka ei oikein toimi. Voi olla, että vuorovaikutuksessa on ongelmia, ihmisillä on ajankäytön kanssa, oman ajanhallinnan kanssa haasteita, rajat ei ehkä ihan pidä. Ehkä teillä on siellä iso muutos menossa just tällä hetkellä. Ehkä siellä on esihenkilöitä, jotka kaipaisi ja tarvitsisi tukea, mutta sitä tukea ja apua ei ole kenelläkään aikaa antaa. Mutta useinhan on niin, että semmoinen pienikin sparraushetki, se, että sä saat ajatella ääneen, että sulla on mahdollisuus pallotella ajatuksia. Ehkä se toinen osapuoli heittelee sieltä hyviä kysymyksiä sulle, joka auttaa sua ajattelemaan, auttaa jäsentelemään niitä sun omia ajatuksia. Niin se voikin olla usein semmoinen ratkaiseva tekijä, semmoinen, joka auttaa sua siitä jumista eteenpäin. Ja sellaisen jumista eteenpäin auttajan roolin voi ottaa in-house coach. Ihminen, joka on talon sisällä helposti saavutettavissa, helposti tavattavissa, mutta joka on ulkopuolinen, joka ei ole sidoksissa niihin ongelmiin, niihin haasteisiin, minkä kanssa se ihminen, joka tulee tapaamiseen, jonka kanssa hän pallottelee. Jos sulla on semmoinen fiilis, että teidän organisaatiossa olisi tarvetta tällaiselle ihmisille, niin ota yhteyttä pienellä kynnyksellä. Mietitään teille sopiva ratkaisu. Se voi olla yksittäisiä koutsauskertoja, se voi olla sitä, että mä olen tavoitettavissa 1 tai 2 päivää viikossa siellä teidän talon sisällä. Se voi olla coachauspaketteja, ihan mikä tahansa. Kaikki on räätälöitävissä. Mutta kannattaa miettiä, että jos tälle tosiaan olisi tarvetta, niin ota yhteyttä. Niin sparraillaan, että mikä se teille sopiva paketti, teille sopiva ratkaisu voisi olla. Palataan asiaan. Moikka!